Luen nyt vielä vähän sitten jatkoksi Herran sanaa sille, mitä täällä jo saimme kuulla. Lähtökohtana eräs tuttu Raamatun sana apostolien tekojen 4. luvusta, joka kuuluu tällä tavalla ja jakeesta 29. Ja nyt Herra, katso heidän uhkauksiansa ja anna palvelijasi kaikella rohkeudella puhua sinun sanaasi. Ja ojenna kätesi niin, että sairaat parantuvat ja tunnustekoja ja ihmeitä tapahtuu sinun pyhän poikasi Jeesuksen nimen kautta. Ja kun he olivat rukoilleet, vapisi se paikka, jossa he olivat koolla, ja he tulivat kaikki pyhällä hengellä täytetyiksi ja puhuivat Jumalan sanaa rohkeasti. Ostin tuolta kirjapöydältä tämän elävän uutisen ja ajattelin, mitenköhän tämä asia tässä mahtaa olla kerrottuna, vapaasti suomennettuna. Ja se kuuluu täällä näin. Kaikki Jeesukseen uskovat alkoivat yhdessä rukoilla. Kuinka paljon täällä on Jeesukseen uskovia? No nyt pitäisi noudattaa tätä sanaa sitten. Kaikki Jeesukseen uskovat alkoivat yhdessä rukoilla. Näissä tämä Jumalan työ ei ole mitään yksityishommaa, vaan Jumala ottaa koko seurakuntansa mukaan tähän valtakuntansa työhön. Ja sitten he rukoilivat näin. Herra, sinä joka loit taivaan, maan ja meren ja kaiken, mitä niissä on. Kauan sitten esi-isämme, kuningas David, joka oli palvelijasi, sai sinulta pyhän hengen välityksellä viestin. Miksi pakanat vastustavat Herraa? Ja mielettömät kansat punovat juonia kaikki valtiasta Jumalaa vastaan. Maailman kuninkaat liittoutuivat Messiasta vastaan. Kuningas Herodes, maaherra Pontius Pilatus, kaikki roomalaiset ja jopa, joiden ei olisi pitänyt liittoutua, israelilaiset ovat nyt liittoutuneet tässä kaupungissa Jeesusta vastaan. Sinun omaa poikaasi, pyhää palvelijaasi vastaan. He toteuttivat kaiken, minkä olet etukäteen päättänyt antaa heidän tehdä. Sinä, Herra, olet kuullut heidän uhkauksensa. Anna palvelijasi paljon rohkeutta, kun he puhuvat. Paranna voimallasi sairaita. Ja tee ihmeitä pyhän poikasi Jeesuksen nimen kautta. Kun he olivat rukoilleet, rakennus, jossa he olivat koolla, tärisi. Mitäs tästä sanoisitte? He tulivat kaikki täyteen pyhää henkiä ja puhuivat rohkeasti Jumalan sanaa. Alkuseurakunnan ainut toivo ja rukous oli se, että Jumala tekee ihmeitä ja tunnustekoja ja parantaa sairaita. Eikö merkillinen asia tässä rukouksessa? Tässä nyt on nämä molemmat käännökset, tämä viimeinen ja tämä vanhempi käännös. Kummassakaan ei rukoilla, että Jumala pelasta syntisiä. Eikö se ole merkillinen asia? Kun rukoillaan Jumala, tee ihmetekoja, tee tunnustekoja, paranna sairaita. Ojenna kätesi, että sairaat parantuvat. Eikö alkuseurakunta sitten toivonut syntisten pelastusta? Kyllä varmasti toivoivat. Aivan varmasti. Mutta heillä oli se näky Jumalalta, että kun Jumala ojentaa voimansa, kun pyhä henki laskeutuu, tunnusteot ja ihmeet tapahtuu ja sairaat parantuvat, siinä valtavassa pyhän hengen läsnäolon voimassa ja tunnossa syntiset tulevat synnin tuntoon ja haluavat pelastua. Ja niinhän tapahtuikin, eikö totta? Ja merkillinen asia nyt näissä kokouksissa, mitä me tämän vuoden aikana olemme pitäneet
Tämä Alpo aina puhuu uudesta viinistä. Se aina puhuu, että se joi uutta viiniä ja se on saanut tarpeeksi paljon jo uutta viiniä, ettei tyydy enää vanhaan. No minäkin rupean Alpolta lainaamaan tämän uuden viinin aikana. Tosiasiassahan kaikki on vanhaa, mutta se nyt vaan on uutta jollain tavalla. Niin merkillinen asia. Vaikka me emme niin kovin paljon puhu kääntymättömille, vaan puhumme pyhästä hengestä, Jumalan voimasta, Jumalan ihmeteosta, tunnusteosta, niin enempi kuin koskaan ennen kääntymättömiä ihmisiä tulee esille ja haluaa pelastua. Kokouksissa, jossa emme edes käske heitä tulemaan esille, niin he vain tulevat tänne ja haluavat pelastua. Sen vaikuttaa Jumalan henki, Jumalan voima, Pyhän Hengen läsnäolo, Jumalan rakkaus, Jumalan sana, ihmeteot, tunnusteot. Kun ihmiset näkevät omilla silmillään, mitä Jumala tekee, niin he tajuavat, tuon Herran luokse minun on tultava. Jumalalle kiitos. Ja se on merkillinen asia, että Jumala tekee juuri näitä ihmeitä ja tunnustekoja sanansa ja henkensä kautta, niin kuin alkuseurakunnassa. Ja ne vain lisääntyy, ja ne vain lisääntyy, ja vain lisääntyy. Monet kyselevät minulta, että mihin sinä luulit, että tämä päättyy, tämä homma? Sitä minun itsekin miettinyt, että mihin tämä päättyy. Ja minä mietin sitä edelleenkin. Ja minulla oikeastaan on vain kaksi ratkaisua noin ajatuksissa, niin mihin tämä herätys, joka on alkanut Suomessa, mihin tämä päättyy. Joko tulee vainot ja Gogin sota, tai Jeesus Kristus ja ottaa seurakuntansa ylös. Muuten tämä ei pääty, koska se on nyt vasta alussa, niin eihän voi puhuakaan päättymisestä. Niin, tämä tulee leviämään yli koko Suomen, yli koko Euroopan. Jumalan henki vaikuttaa kaikkialla merkillisellä tavalla. Ihmeellinen asia, vaikka me nyt emme kovin laajasti ole vielä ehtineet Alpon kanssa kiertää Suomia Oulusta Helsinkiin tällä radan välillä vain. Näitä muutamissa pääpisteissä olemme käyneet. Niin merkillinen asia, Jumalan voima ja henki vaikuttaa yli maan. Eri seurakunnissa, eri kaupungeissa, kirkon piireissä, jopa Pirkkalassa. Heidän oma pappinsa jo kaksi kertaa on kirjoittanut lehdessä siitä, vaikka minä en oikein kunnolla tiedä, missä Pirkkala onkaan. Jossakin Tampereen kupeessa se vaan on. Mutta on ihmeellinen asia, että Jumalan henki vaikuttaa sielläkin. Ja kirkkoherra, joka siellä asuu, on keskustellut henkilöiden kanssa, jotka ovat käyneet Lapualla ja kokeneet Jumalan voiman. Ja nyt tämä kirkkoherra kirjoittaa, että eihän sitä nyt välttämättä tarvitse Lapualle mennä, että onhan se Jumala Pirkkalassakin. Ja kun minä olen samaa mieltä tämän kirkkoherran kanssa, sehän olisi meille suuri helpotus, jos pirkkalalaiset ja tamperelaiset eivät tulisi Lapualle, vaan kokisivat Jumalan voiman siellä, missä asuvat ja elävät. Jumalan henki vaikuttaa tällä tavalla kaikkialla. Viime tiistaina, kun olimme Lapualla, mä veli kun mainitsin näistä kaseteista, niin siinä muistui mieleen eräs lähetyssaarnaajan vaimo, joka on nyt lomalla Suomessa. Hän sanoi, että Lapualta on mennyt niitä kasetteja sinne Japaniin. Niitä kiertää nyt siellä 30 kasettia Japanissa. Voi olla enempikin, mutta minä nyt vaan tiedän, kun nämä pojat, jotka näitä äänittää, niin ne lähettivät niitä lähes 31 kertaa. Niin siellä oli eräässä paikassa, kun he olivat kuunnelleet, siellä oli eräs henkilö, naishenkilö, joka oli ollut auto-onnettomuudessa. Ja viottunut selästään ja oli ollut jatkuvasti lääkärihoidossa eikä ollut parantunut. Kuuntelevat kasettia siellä, niin silmänräpäyksessä parantui. Joo. Kaikki selkävaiva ja vika meni sillä kertaa. Kato, pyhä henki ei ole sidottu aikaan eikä paikkaan, vaan pyhä henki toimii kaikkialla, koska Raamattu sanoi, että minä viimeisinä päivinä vuorataan henkeni kaiken lihan ylle. Ja siellä, missä on yksi tai kaksi koolla Herran nimessä, Jeesus sanoi siellä, minä olen edän keskellään. Ja me voimme jokainen ymmärtää, ettei hän Jeesus persoonana ole siellä heidän keskellään, koska hän istuu valtaistuimella isän oikealla puolella ylimmäisenä pappina. Mutta hän on lähettänyt pyhän henkensä tänne edustamaan itseänsä. Ja hänen henkensä on siellä, missä kaksi tai kolmi on koolla hänen nimessään.
ja siellä missä hänen henkensä on, siellä tapahtuu ihmeet, tunnusteot, merkit, parantumiset, voimateot, yliluonnolliset teot, joita ei voi järjellä selostaa, ne vaan tapahtuu. Minulla on tässä kirje, kun aamulla siinä katseli Raamattua vähän ennen tänne lähtöä. Tähän minä olen kirjoittanut päälle täysin parantunut. Tekin, jotka olette täällä parantuneet, niin olisi mielenkiintoista, jos kirjoittaisitte ja kertoisitte, mitä olette sairastaneet ja miten parannuitte. Ja missä lääkäreissä kävitte ennen sitä. No tässä kertoo eräs alajärveläinen äiti tyttärestään, joka on naimisissa tuolla Pohjois-Suomessa. Hän mainitsee tässä, että Lapissa. Ja hän oli ollut siellä sairaana ja mennyt sitten tarkastukseen. Ja hänet määrättiin siellä pohjoisessa, onko se nyt Rovaniemellä vai Kevinissä, missä siellä on parantolaa, jossa, johon viedään keuhkotautipotilaita. Niin, just näin. Ja hänellä oli vika keuhkoissa ja hänet määrättiin sinne. Mutta kun hänen sukulaisensa ovat Alajärvellä, hän pyysi, että eikö hän pääsisi Härmän parantolaan, niin edes joku sukulainen kävisi katsomassa tai voisi vapaa-aikana, siis loma-aikana käydä kotona, että olisi paljon miellyttävämpää sairastaa. Ja nuori rouva odottaa ensimmäistä lasta. Ne suostuivat siihen ja hän tuli miehensä kanssa tänne Pohjanmaalle, Alajärvelle. Ja sitten kävi lääkärissä ja valokuvissa, röntgenkuvissa. Ja hän sai paikan Härmän parantolaan. Keskiviikkona piti sitten olla tuo ratkaiseva päivä sitten astua sisälle sinne. Mutta hän kuuli, että tiistaina on Lapualla kokouksia. Niin hän tuli tiistaina Lapualle kokoukseen. Ja tässä tämä äiti kertoi, että hän oli siellä esillä. Ja Jumalan voima meni niin väkevästi tämän hänen tyttärensä lävitse, että hän kaatui Jumalan voimasta lattialle ja koki ihmeellisen Pyhän Hengen läsnäolon. Keskiviikkona meni uusiin röntgenkuviin ja tutkimuksiin. Ja mitä sanottiin, saa lähteä takaisin Pohjolaan ja hän on matkustanut takaisin kotiinsa. Ja keuhkot oli puhtaat ja paikka jäi Härmän parantolassa tyhjäksi. Äläkä sinäkään sinne mene. Mitä sä siellä teet? Koska kerran Pyhä Henki voi laskeutua sinun päällesi, mennä ruumiisi lävitse ja parantaa sinut. Tätä tekee vain Pyhä Henki. Vain Pyhä Henki. Ja tätähän alkuseurakunnassa rukoiltiin. Herra, ojena kätesi, että sairaat parantuvat, ihmeet ja tunnusteot tapahtuvat sinun pyhän poikasi Jeesuksen jalon nimen kautta. Kiitos elävälle Jumalalle. Tätä tekee siunattu Pyhä Henki ja kaikkialla, kaikkialla. Se on muuten, minä tiedä, onko mä täällä kertonut näistä kaseteista, kun ihmiset ihmettelee sitä, että kun kaatuu täällä, kun rukoillaan, kun Jumalan voima lankia. Mikä ihmettelemisen aihe se nyt on? Niin, jos ihminen Jumalan voimasta maahan putoaa, on Jumala tehnyt suurempiakin ihmeitä, pani koko tämän maapallon tänne pyörimään tyhjän päälle. Minua aina hymyilyttää, kun mä ajattelen maapalloa, että se on tyhjyydessä täällä. Ja joskus kysyn ihmisiltä, vastustajilta, että missä pilarit on, jonka päällä tämä maapallo lepää? Missä on se peruskallio, johon pilarit on upotettu? Täytyyhän näin suurella möltillä nyt pilarit olla, että se pysyy täällä. Tämä pysyy Jumalan sanan voimasta. No niin, me olimme tuon Alpon kanssa tuolla Helsingissä. Ja sinne tuli sitten eräs rouva sieltä maaseudulta, nuori äiti. Hyvin masentunut ja kauan ollut masentunut. Ja hän sanoi minulle, että elämästä ei yksinkertaisesti ei tule. Hän ei jaksa elää, että hän on niin masentunut. Ja minun täytyy tunnustaa, kun minä itsekseni sitten kuuntelin hänen puhettaan ja jäin yksikseni ja sanoin sille majatalon emännällekin, jos oli sisällä, että kyllä vaara on, jos Jumala ei tuota ihmistä vapauta, niin mielisairaala voi olla joskus edessä tuolla ihmisellä. Hän oli niin sisäisesti masentuneessa tilassa. Hän tuli kokoukseen sinne Saalemiin. Pyhä Henki lankesi hänen yllensä ja hän vapautui silmän räpäyksessä.
Ja sitten siellä tuli puheeksi siellä majapaikassa, että onko minulla marjoja. Mä sanoin, että ei ole tänä syksynä ollut aikaa noukkia marjoja. On aika mennyt muissa marjoissa. No niin. No joo, ja niin tämä kuuli sen tämä nuori rouva tai emäntä ja sanoi, että hän noukki sitten vähän marjoja, että kun tuut seuraavan kerran Helsinkiin, niin saat vähän marjoja. Oli mennyt miehensä kanssa sitten siellä Lopella marjaan. Ja olivat noukkineet marjoja. Ja hän oli siellä sitten tietysti ajatellut niitä Helsingin kokouksia, niin pyhähenki lankesi siellä metsäsäiden päällä ja hän kupsahti mättäälle siellä. Ja alkoi ylistämään siellä metsässä uusi kieli Herra. Ja kun pääsi pystyyn sieltä ja taas alkaa noukkimaan marjoja, menee joku aika, niin kupsahtaa toisen kerran. Ja ylistä Herra. Ja eikä se päättynyt siihen. Jonkun ajan kuluttua taas, kun hän alkaa noukia marjoja ja on hyvä olla ja ajattelee, mitä Herra on hänelle tehnyt. Kolmannen kerran kupsahti mättäälle pyhän hengen voimasta. No joo, kun he olivat sitten tulleet sieltä marjasta kotiinsa, sinne anoppilaan, jossa he asuivat. Ne oli katsonut se vanhempi väki, että mitä ihmettä tälle nuorelle parille on nyt tullut. Ne oli tulleet niin yli onnellisina sieltä, että enempi kuin kihlajaispäivänä ne oli tulleet. Ja hämäläiset, kun ne on vähän noin vakaita, että siellä nyt ei saa kovin hempiä olla. Eikä nyt polvella istua, että kukaan näköi, ei edes oma kultakaan. Niin ruokapöydässä siinä tämä nuori isäntä oli istunut, niin tämä nuorikko meni siihen miehensä polvelle ja otti kaulasta kiinni siinä. Ja vanha isäntä katsoi. Onko nää tulos höpöröks? Mutta ei. Jumalan henki oli vapauttanut. Jumalan henki teki kaiken uudeksi. Kaikki muuttui uudeksi. Ja mitäs tämä rouva nyt tekee? Kun meillä on Alpon kanssa nyt ensi viikon lopulla Helsingissä Tapiolassa kokoukset. Tämä rouva kokoo siellä. Linja-autolastin ihmisiä tuo sinne Tapiolaan kokoukseen. Joo. Tätä saa aikaan pyhä henki. Jumalan kiitos. Että Jumalan henki lepää kaikkialla. Kaikkialla. Missä ikinä vai on yksi tai kaksi koolla hänen nimessään, siellä Jumalan henki lepää. Ja Jumala tekee ihmeitä ja tunnustekoja. Raamattu sanoo ihmeitä ilman määrää. Se on valtava ihme, kun syntinen ihminen pelastuu. Se on Jumalan ihme. Se on yksi ihmeistä ihmeellisin asia, että täällä maan päällä synnin vallassa ollut ihminen pelastuu ja saa syntinsä anteeksi ja saa yhteyden elävään Jumalaan. Se on ihme, eikö totta? Ja se on kaikkein tärkein ihme. Se on kaikkein tärkein ihme, sillä se on ainut ihme, joka auttaa meitä, että me kerran kostumme perille Jumalan luokse taivasten valtakuntaan, että saamme syntimme anteeksi. Uudesti synnymme. Se on toisille ihmisille niin suuri ihme, että ne ei voi ollenkaan tajutakaan sitä, että miten ihminen voi uudesti syntyä. Nikodemuskaan ei tajunnut tätä ihmettä, että miten ihminen voi vanhana uudesti syntyä. Se onkin luonnolliselle ihmiselle, se on vaikea asia. Mutta se on ihme. Kun syntinen ihminen tulee sellaisena kuin hän on, ryysyissään ja röntteissään ja savisaappaillaan, kun Puhakai Sakseli tapasi sanoa, että tulee savisaappaisnes vaan sieltä näin. Sellaisenaan tulee Herra Jeesuksen luokse ja sanoo, Jeesus, minä haluan pelastua. Silloin tapahtuu ihme. Jumalan henki ja Jumalan sana tunkeutuu ihmisen sisäiseen maailmaan, mihin kukaan muu ei pääse. Ja uudesti synnyttää ihmisen elävään uskoon ja elävään toivoon. Ja on tapahtunut ihme, on syntynyt. Mä sain kirjeen yhtenä päivänä, joku kertoi siinä nuoremmasta ihmisestä, joka oli parantunut. Mutta samalla hän kertoi toisesta ihmeestä, 83-vuotias oli pelastunut. Se on jo ihme, kun on luutunut niin kuin vanha pukin sarvi. Joka on kova joka kantilta, varmasti on keitetty ja paistettu maailman tuulissa tarpeeksi kovaksi. Ja kun sellainen ihminen uudesti syntyy, niin se on ihme. Mutta se vaan tapahtuu. Ei ikä ratkaise sitä asiaa. Jumalalla on valta vanhaan ja nuoreen, keski-ikäiseen, rikkaaseen ja köyhään. Kun vain avaa sydämensä Herralle, silloin tämä ihme tapahtuu ja ihminen uudesti syntyy.
Aamen, se on jo ihme. 92-vuotiaskin, kun uudesti syntyy. Mutta toinen ihme on se, kun ihminen on uudesti syntynyt ja pelastunut. Ja hän on saanut lapseuden hengen, ja hänen sisimmässään Herran henki sanoo, ja hänen henkensä sanoo, Abba, rakas isä. Mutta hän on nyt Jumalan lapsi, pelastettu, saanut syntinsä anteeksi. Välittömästi seuraa toinen ihme, joka on todella ihme. Jeesus kastaa hänet pyhällä hengellä ja tulella. Alkuperäinen teksti sanoo siinä kohdassa, Johannes kun todisti Jeesuksesta, niin Johannes sanoi näin, minä kastan teidät vedellä parannukseen. Minun jälkeeni tulee hän, jonka kengän paulojakaan minä en ole kelvollinen päästämään. Katso, hän kastaa teidät pyhällä hengellä ja tulella. Mutta se on alkutekstissä. Hän kastaa teidät pyhässä hengessä niin kuin tulessa. No se on jo jotakin. Kastaa teidät pyhässä hengessä niin kuin tulessa. Niin kuin tulessa. Ja se on ihme, että tällainen ihminen, joka on lihaa ja verta, hyppysellinen savea, saa kokea, että Jeesus Kristus täyttää hänet pyhällä hengellä niin kuin tulessa. Ja se on sitten kumma asia, vaikka ihminen on uudesti syntynyt ja pelastunut ja kiittää pelastuksestaan. Mutta hän on erilainen kuin se henkilö, joka on täyttynyt pyhällä hengellä ja tulella. Eikö se ole? Heti täällä rukousjonossa me huomaamme heti, kuka on henkikastettu ja kuka ei. Ihmiset ajattelee, että ei nuo pojat mitään tiedä, mutta me tiedämme ennen kuin te luulettekaan. Voisimme sanoa etukäteen, mistä kirkkokunnastakin sinä oot, vaikka emme kysyisikään. Kun vain tuossa 30 sekuntia seisomme vastakkain, mä voisin sanoa, että se pelastusarmeijalainen, baptisti, helluntailainen, henkikastettu tai ei, tai luterilainen. Sä ajattelet, sä valehtelet, poika. No, jos haluat, niin se tapahtuu illalla. Mä sanon sulle se. Niin. Voisi tietysti erehtyäkin, ettei se ihan 100-prosenttinen ole tämä. Mutta useammassa tapauksessa sen tietää. Siinä on joku semmoinen kumma karsina haju. Joo, ja minä voisin sanoa teille, ketkä on kaikkien vaikeimpiankin, mutta minä en nyt halua sanoa tässä. Mutta minä voisin sanoa, ketkä on kaikkien hitaampia kokemaan Jumalan voima tässä. Joo, lampaillakin ne tuntee karsinansa hajusta. Vaikka olisi 100 karsinaa suuressa lammastarhassa, niin kyllä ne menee omaan karsinaansa. Mutta se on ihmeellistä täällä Jumalan maailmassa, että Jeesus rakastaa kaikkia. Se on aivan sama, missä karsinassa sinä olet ollut. Pässinä tai lampaana siellä. Jeesus rakastaa sinua. Jos sinä vain antaudut Jeesukselle, hän rakastaa sinua, vaikka sinä et antaudukaan Jeesukselle, niin hän rakastaa sinua sittenkin. Siitä hän on niin ihmeellinen, että hän rakastaa vihamiehiänsäkin. Mutta hän, ennen kaikkea hän nyt vielä enemmän rakastaa niitä, jotka tulevat hänen luoksensa ja saavat kokea hänen voimansa. Mutta tämä, että ihminen täytyy pyhällä hengellä tulella, se on ihme. Ajattele ihminen, 1-2, avaa sydämensä Herralle, alkaa kiittämään Jeesusta pyhästä hengestä. Ja jo yliluonnollinen, järjelle käsittämätön, näkymätön, ihmeellinen voima, jonka edessä ihminen ei edes pysy pystyssäkään. Ihmeellinen voima tulee hänen olemukseensa, täyttää hänen sisäisen maailmansa. Ja vaikuttaa siellä sillä tavalla, että ihminen alkaa iloitsemaan ilman minkäänlaista ulkonaista vaikutusta siihen asiaan. Alkaa riemuitsemaan Herrassa. Ja mikä ihmeellistä, alkaa puhumaan uusilla kielillä. Ihminen, joka ei kunnolla osaa kokkolan murretta, niin 1-2 alkaa puhumaan vierasta kieltä. Maailmassa on tuhansia eri kielimurteita ja
oikein tosi kieliäkin on pitkään yli 2000, jolla on kai jonkinlainen oma kielioppinsakin, mutta siihen kaikki murteet vielä lisäksi. Niin ajattelin, ihminen 1-2 vaan alkaa puhumaan vierasta kieltä, joka ei kerta kaikkia osaa mitään muuta kuin suomia, niin alkaa puhumaan vieraita kieliä. Ja se on sama, on tämä ihminen oppinut tai oppimaton. Osaa hän useita kieliä tai yhtä kieltä, niin hän vain alkaa puhumaan uutta kieltä, jota hän ennen ei ole koskaan puhunut. Ja Jumala on sitten rikas kaikessa toiminnassaan. Kaikkea, mitä Jumala on luonut, niin sitä on aina paljon. Joku on sanonut, että Jumala rakasti varmaan kiinalaisia, kun loi niitä niin tolkuttomasti. Kato, ne syökin vähän kiinalaiset. Jumala teki kaikkia runsaasti. Ja kun hän täyttää ihmisen pyhällä hengellä, ihminen saa armolahjan alkaa puhumaan uusin kielin. Kielellä puhuminenhan on sitä, että hän puhuu salaisuuksia hengessä Raamatun mukaan ja rakentaa itseään Raamatun kirjoitusten mukaan. Sehän on armolahja. Ja se on myöskin todistukseksi pakanoille, että tällainen yliluonnollinen voima on tullut ihmiseen. Mutta, että hän voi puhua uusilla kielillä ja että nämä uudet kielet saattavat aika ajoittain vaihtua. Katsos, Jumala rakastaa väriloistoa ja Jumala rakastaa värikästä rikasta elämää. Niin Jumala antoi tässä kielellä puhumisen armolahjassakin sellaisen värityksen, että jos ihminen vaikka alkaisi tuntia yksitoikkoiselta aina puhua tätä samaa kieltä, äidinkieltä ja sitten tätä uutta kieltä pyhässä hengessä, niin vähän väliä Jumala antaa puhua uusilla kielillä, uudet kielet ja uudet kielet. Me ei ole ikinä laskenutkaan, kuinka monilla kielillä minä olen elämäni aikana saanut puhua, mutta kyllä ne vähän väliä ne vaihtuu. Ja voi kun on mukava, kun oma korva tuntee ja kuulee, nyt tulee taas uutta kieltä, et ole koskaan ennen puhunut. Eikö se ole ihme? Ei ole lukenut, ei opiskellut, ei tarvi miettiä, mutta kun on Herransa edessä vaan, kokee Pyhän Hengen siunauksen, Pyhän Hengen läsnäolon, avaa suunsa vaan ja antaa tulla. Halleluja! Amen! Se on ihme! Se on sellainen ihme, jota ihmisjärki ei voi selostaa. Miten se on mahdollista? Mutta onhan nyt niin paljon muutakin, mitä ei ihmisjärki voi selostaa. Ja se on kuitenkin mahdollista. Koitapa sanoa mulle, mitä lämpö on. Olisi mielenkiintoista tietää, mitä lämpö on. Niin mitä se on? Se on vaan, mutta mitä se on? Mitä sähkö on? Se on vaan, mutta mitä se on? Mitä valo on? Se on vaan, mutta mitä? Mitäs pimeys on? Se on vaan, siellä menee sormet vaan, on pimiä, mutta ei saa kiinni sitä. Se on vaan. On paljon, mitä ei voi järjellä selostaa, ja se kuitenkin on. Se on ja on. Sama on tämä ihme, että Herra täyttää ihmisen pyhällä hengellä ja tulella. Se on ihme, se on Jumalan ihme, eikä sitä tarvikaan ymmärtää. Pääasia on, että ihminen kokee Jumalan ihmeen. Ja elää Jumalan ihmeissä ja palvelee Jumalaa hänen ihmeissään. Jumalalle kiitos. Kolmas valtava ihme, jota tässä juuri rukoiltiin, jonka minä luin näistä molemmista käännöksistä, että Jumala ojentaa kätensä. Tällä käden ojennuksella tarkoitetaan sitä, että Jumala laskee pyhän henkensä voiman ihmisten ylle. Että sairaat parantuvat. Ajattele, mikä ihme se on. Ihminen, joka ei ole edes vielä pelastunutkaan, tulee hengelliseen kokoukseen, niin kuin näihin kokouksiin on lukematon määrä tullut ihmisiä kääntymättöminä ja ovat lähteneet parantuneena ja pelastuneena pois. Tulee pelastumaton ihminen kokoukseen. Hän ei tiedä uskon asioista, ei yhtään mitään. Eihän tämä nyt ketään loukkaa, jos mä nyt tässä sanon. Miten ihminen saattaa olla tietämätön tästä kielestä, mitä me uskovat käytämme? Eilen tuli eräs rouva tänne kokoukseen. Oli yhteydessä siihen majanantajaan, missä me olemme nyt sisällä. Hyvin ystävällinen rouva, joka tuli tuolta hyvin kaukaa tätä kokousta varten, tai eilen iltaista kokousta varten tänne. Ja sitten tälle majanantajalle täällä ystävät aina tervehtivät ja sanoivat rauhaa. Rauhaa? Rauhaa.
niin tämä vieras, joka tänne tuli, sanoi, että onko sinun nimes Rauha? Tai minä olen, oliko se Tyynä vai? Vai mikä hän oma nimi oli? Onko sun nimes Rauha? Kun sanottiin Rauha. Että ihminen voi olla niin tietämätön tästä Kaanaan kielen käytöstä, jota me käytämme, kun me tervehdimme toinen toisiamme sanalla rauhaa, Jumalan rauhaa. Mutta silti samanen ihminen koki Jumalan voiman niin väkevänä ja voimallisena, että tuonne lattia vaan Jumalan voimasta ja alkoi ylistää Jeesusta Kristusta. Näin armollinen on Herra. Ja nyt voi kokouksiin tulla kääntymättömiä näin, jotka ei tiedä ollenkaan vielä mitään näistä asioista. Jumalan henki vain laskeutuu tämän ihmisen ylle. Jumalan voima menee hänen ruumiinsa lävitse. Ihminen kokee sen ja havahtuu vaan siihen tosiasiaan. Minun selästäni on lähtenyt kipu. Minun päästäni on lähtenyt särky. Minun niskani on parantunut. Minä olen vapautunut. Minun vatsani on parantunut. Minä olen parantunut. Kokee vain yhtäkkiä, että hän on parantunut. Se on ihme. Se on järjelle käsittämätön ihme. Mutta se vaan tapahtuu. Se vain tapahtuu. Ja ihminen parantuu ja vapautuu. Ja on seurauksena tästä, että hän ilman muuta tulee ja antaa myöskin elämänsä Jeesukselle ja kokee pelastuksen. Alkuseurakunta oli niin täynnä näitä parantumisihmeitä, että se oli aivan jokapäiväistä työtä ja näille sairaille ihmisille jokapäiväistä leipää parantua ja parantua ja parantua ja parantua. Ja siellä oli kasvanut alkuseurakunnassa sellainen usko kuulijakunnassa elävään Jumalaan ja Jumalan mahdollisuuksiin, että he uskoivat, että Jumala voi parantaa millä tavalla vaan. Minä olen joskus kertonut esimerkiksi sen Pietarinkin tapauksen. Kun oli niin paljon kansaa liikkeellä siellä Jerusalemissa, että ei ollut mitään mahdollisuutta, että apostolit enää olisivat ehtineet rukoilla kaikkien ihmisten puolesta. Kun niitä oli tuhansittain ja tuhansittain ja tuhansittain ja kymmeniä tuhansia, suuria massoja. Ja ne mietti varmaan nämä uskovaiset ja sairaat, mietti, että mitä me tehtäisiin, että päästäisiin lähelle edes Pietaria, että me parantuisimme. Ja kyllä rakkaus on sitten kekseliäs, kyllä se löytää kyllä keinot. Se on sitten ihmeen kekseliäs. Raamattu kertoo, mitä ne tekivät siellä. Sanottiin, että he panivat sairaita sen kadun varteen, mistä he arvelivat Pietarin kulkevan. Niitä tuotiin sinne paareilla, vuoteilla, toiset tuli kainalosauvojen kädessä, toisia talutettiin. Sokeita tietysti talutettiin ja muita vaivaisia ja raihnaisia ja kaikenlaisia. Ja pantiin kadun varteen maata. Ja sitten sille puolelle katua, siis vastapäätä aurinkoa. Kun katu oli tässä ja aurinko paistoi tuolla, niin sairaat pantiin tohon puolelle. Ja siellä ne makaa sitten pitkin kadun vartta. Oli se kumma paraati sekin. Olisi siinä ollut Apulehden kuvaajalla kuvaamista. Tai Uuden maailman tai jonkun muun Jaanan toimittajalle. No niin. Ja siinä nämä sairaat makaavat sitten ja odottavat siinä. Ja mitä he odottavat? He odottavat, koska Pietari menee tätä katua tästä ohitse ja menee kokousta pitämään johonkin kaupungin osaa sinne. Ja mitä ne odotti sitten siinä tapahtuvaksi? Ne odotti, että kun Pietari kävelee ja aurinko paistoo, piti olla päivä, jolloin ei ollut pilviä. Aurinko paistaa ja että kun Pietarin varjo sattuu johonkin sairaista, niin parantui. Ja niin tapahtui. Ajattelen nyt, miten tuntuu järjelle vastaiselta, että mies kävelee vaan kokoukseen ja varjo vaan sattuu. Tervetuloa sitten kokoukseen. Tervetuloa vaan, se on kiva. Sairaan hyppii pystyyn ja lähtee mukaan. Ja tulee kokoukseen. Se on hyvä koota kokousyleisöä tällä tavalla, eikö? Oi Jumala rakas. Se on järjelle ihan selittämätön asia. Ja maailman viisaat sanoo, että hullutusta, hullutusta.
mutta se on jumalallista viisautta. Tapahtui vain sitä, mitä nämä uskovat rukoilin. Herra, ojenna kätestä, sairaat parantuvat, ihmeet ja tunnusteot tapahtuvat sinun pyhän poikasi Jeesuksen nimen kautta. Ja kukaan ei voinut tehdä tyhjäksi sitä, etteikö Jumala toiminut, kun nämä sairaat lähti liikkeelle. Ne olivat eläviä todistuksia siitä, mitä Jumala on tehnyt heidän elämässään. Pietari ei suinkaan parantanut. Tästä nyt jokainen jo voi tehdä sen johtopäätöksen, että varmasti Pietari ei parantanut näitä sairaita. Täytyy joku muu olla, joka heidät nosti jalkeille, kun hänen varjonsa sattui näihin. Ja senkin ymmärtää, varjo voi parantaa. Jos te uskotte, että varjo parantaa, niin menkää tuon talon taa tuonne ja istukaa siellä, jos kerran varjo parantaa. Pyhä henki paransi. Pyhä henki paransi. Mutta se oli tämä varjon sattuminen vaan, kun se varjo vaan meni toista ohi. Se oli sellainen kosketuskohta, joka tälle janoavalle, odottavalle, uskon hengessä odottavalle ihmiselle kosketuskohta, joka avasi jotakin vain hänen sisimmässään, jota minä en osaa selostaa. Mutta silloin, kun se varjo sattui, niin siellä vain avautui jotakin Jumalan voimalle. Ja pyhä henki laskeutui siinä hetkessä, meni tämän ihmisen ruumiin lävitse, ja tämä ihminen parantui ja vapautui, ja Jumalan ihme oli tapahtunut. Ihmeitä ja tunnustekoja. Ihmeitä ja tunnustekoja. Mistä muuten johtuu, että nyt on alkanut ihmisiä parantumaan niin paljon Suomessa? Ei ole ainoatakaan paikkakuntaa, missä me olemme olleet, jossa ihmisiä ei olisi parantunut. Ei ainoan ainoata paikkakuntaa ei ole. Se olisi ihme, jos ei parantuisi. Se olisi ihme. Mä pitäisin sitä ihmeenä, jos ei parantuisi. Että niitä on alkanut nyt parantumaan niin paljon. Enempi kuin aikaisempina vuosina. Siihen on myöskin yksi salaisuus. Ennen kaikkea se, että Jumala on vuodattanut henkensä. Se on kaiken takana. Mutta Raamattu sanoo, usko tulee kuulemisesta. Ja kuuleminen Kristuksen sanan kautta. Ihmisille on alettu julistamaan enempi, mitä Jeesus tekee. Mitä pyhä henki tekee. Mitä Jeesus haluaa tehdä. Mitä pyhä henki haluaa tehdä? Mitä Jumala haluaa tehdä? Mikä kuuluu evankeliumiin? Mikä kuuluu Raamatun sanomaan? Mikä etuoikeus ihmisillä on, että he saavat lahjana terveyden, pyhän hengen ja pelastuksen? Ja ihmisten silmät avautuu ja sydämet avautuu. Kuuluuko tämä tosiaan nykyaikaan, että minä voin pelastua ja parantua ja pyhällä hengellä täyttyä? Ja heille luetaan Jumalan sanaa ja osoitetaan Raamatusta, että se kuuluu juuri tähän aikaan, juuri nyt ja tänä päivänä. Sittenhän se voisi tapahtua minullekin. Ja ihmisen sydämessä syntyy usko, syntyy odotus, syntyy ikävä, kaipuu. Ja eräs hetki, joka on Jumalan tiedossa, pyhä henki vain menee hänen ruumiinsa lävitse, täyttää hänet. Koskettaa häntä tavalla tai toisella, niin kuin henki itse haluaa tehdä. Ja ihminen parantuu ja vapautuu ja tapahtuu Jumalan ihme. Jumalalle se ei ole ihme, mutta meille täällä se on ihme. Sehän on Jumalan mielityötä. Se on hänen jokapäiväistä työtään. Jeesus sanoi, että minun isäni tekee yhäti työtä ja minä myös teen työtä. Ei Jumala lopettanut työtänsä silloin, kun hän maailman loi. Maailman kaikkeus tuli valmiiksi, mutta sitten alkoi toinen vaihe. Pelastusteot. Pelastusteot. Langenneen Aadamin pelastamiseksi, vapauttamiseksi, saatanan vallasta, synnin vallasta, sairauden voimien alta alkoi toinen työvaihe Jumalan ikuisissa suunnitelmissa. Ja Jumalalle kiitos, että hän tekee työtä tänäänkin. Tänäänkin. Nyt on sunnuntai ja ihmiset saavat levätä tänään ja tulisi levätä jokaisen ihmisen sunnuntaina. Voi kun rakas Jeesus antaisi mulle anteeksi, kun minä en meinaa muistaa levätä. Niin, mutta se johtuu ihmisistä, että ne painaa päälle. Niin, nyt on pitänyt juhannuksen jälkeen. Se tapahtui juhannuksena, kun kaksi lepopäivää. Olisi niin kuin korkea aika jo, eikö olisi. Mutta kun pakkaa mennä kahteen ja kolmeen
yöllä välistä, ennen pääsee nukkumaan. Seuraavana päivänä alkaa heti, kun työntää puhelimen tepseli seinään ja posti on tullut. Mä tiedän, miten tämä järjestää, mutta jotenkin se on äkkiä nyt pian järjestettävä. Mutta mä tapaan sanoa joskus, kun mä tunnen itseni oikein väsyneeksi, tuntuu, että ei jaksa nousta aamulla ylös, niin mä tapaan sanoa, että kiitos Isä, sinä et ole väsynyt. Kiitos Jeesus, sinä et tunne väsymystä. Kiitos Pyhä Henki, sinä et ole väsynyt. Oi mikä siunattu tietoisuus, että Pyhä Henki ei ole väsynyt. Jeesus ei ole väsynyt. Jumala ei ole väsynyt. Vaikka me olisimme miten väsyneet ja loppuun kuluneita, niin me saamme tietää varmasti, että Pyhä Henki ei ole väsynyt. Hän on sama. Hamasta ikuisuudesta hamaan ikuisuuteen. Ja tänä päivänä tässä kokouksessa, Jumalan kiitos, me saamme odottaa, että Pyhä Henki tekee ihmeitä, voimatekoja ja tunnustekoja. Ja muistan nyt, ystäväni kallis, että se on yksin Pyhä Henki, joka johtaa sinut pelastukseen, Pyhä Henki, joka täyttää sinut ja Pyhä Henki, joka parantaa sinut. Älä vahingossakaan päästä ajatusta aivoihisi, sydämeesi, että me sinut parantaisimme, kun se ei voi tapahtua yksinkertaisesti, se ei voi tapahtua, että minä tai joku toinen parantaa sairaita. Mutta Pyhä Henki tekee sen. Tuossa istuu mies, joka kokkolalaisista melkein taisit olla ensimmäisiä, joka parannuit. Niin, siellä Pietasaaren teltta juhlilla minä kysyin, että onko pitänyt. Tämä pappa sanoi, paranee vaan tilanne, niin. No niin, te saatte lukia hänestä aivan kohta. Jussi Jokisaari kirjoittaa hänestä lehteä ja kertoo, mitä tämä setä on oikein kokenut. Sen teki Pyhä Henki. Niin, ja sinä kaiken lisäksi, jos mä oikein muistat, sähän istuut siellä penkissä, ettei sun edes koskettukaan, niin siellä Pietasaaren teltalla. Joo. Ai sinne ei kuulu. Jaa, anteeksi. Te, jotka hoitelette näitä laitteita, niin laittakaa vähän kovemmalle. Ei varmaankaan se häiritse. Kyllä kaikkien tulisi saada kuulla. Kiitos, veli, tästä huomautuksesta. Olisit huomauttanut ennen jo. No nyt alkaa varmaan kuulua jo paremmin, eikö niin? Se on tällainen iso huone ja paljon yleisöä, niin se ääni hukkuu tänne pehmeeseen vaatteisiin ja ei mene perille asti. Ja me näemme sen, kuinka tärkeä asia, että ihmiset kuulevat. Sen mä huomaan täällä rukousjonossa iltaisin. Tulee ruotsalaisia ystäviä, niin kuin eilenkin niitä oli melko paljon. Ne ruotsalaisista, jotka ovat ymmärtäneet puheen, kokevat Jumalan voiman melkein heti. Ne ruotsalaiset, jotka eivät ole ymmärtäneet, osa heistä ei koe mitään, toiset kokee. Ja tässä eilenkiltana minä tajusin heti, että nämä ihmiset eivät ole ymmärtäneet, mitä on puhuttu, koska eivät ole osanneet suomia. Siis saarnatulla sanalla on tavaton merkitys ihmisen sisäiseen maailmaan ja avaa hänen sydämensä ottamaan lahjana usko, voima, parantuminen vastaan lahjana elävältä Jumalalta. Niin tämä vanha veli, joka tässä nyt istui, joka parantui siellä Pietasaaren teltalla, niin hän istui puhujakorokkeista sinne vasemmalle. Minä muistan, missä sä istuit siellä penkillä ja tipahti sieltä yksi, kaksi sinne penkin väliin, nousi ylös ja tipahti toisen kerran. Ja sitten hän tuli kertomaan sunnuntaina, siellä kentällä tuli minua vastaan ja sanoi, että mulla olisi jotakin sanomista. Jeesus paransi minut sinä iltana. Oliko se torstai-ilta vai mikä se lie? Jeesus paransi minut ja hän kertoi ne vaikeat sairaudet, mikä hänellä on ollut. Ja Pyhä Henki vain meni hänen ruumiinsa lävitse ja Pyhä Henki vapautti hänet. Ei edes käden kosketusta, sen teki vain Pyhä Henki. Ja se voi tapahtua juuri sinulle, juuri nyt ja tässä hetkessä. Alat vain kiittää Jeesusta terveydestä ja Pyhä Henki tekee sen. Se ei ole meidän ihmisten määrättävissä tämä asia.
Me emme voi määrätä pyhää henkiä, että sinun täytyy tehdä näin taikka noin. Pyhä henki tekee juuri niin kuin hän hyväksi näkee. Juuri siinä hetkessä, kun hän hyväksi näkee. Ja siinä henkilössä, kun hän hyväksi näkee. Sinä vain olet avonaina ja odotat, mitä tuo siunattu voima tekee sinulle. Nyt me nousemme ylös ja kiitämme Herraa. Palvomme Jeesusta, annamme ylistyksen hänelle. Kaikesta siitä, mitä Jeesus on tehnyt. Ristillä sinun hyväksesi. Hän vei sinun sairautesi ja sinun syntisi ruumiinsa ristinpuun päälle. Ja hänet tuomittiin sinun tähtesi, että sinua ei enää tuomita. Ja eläessään hän täytti lain sinun tähtesi, koska sinä et voinut lakia täyttää, niin Kristus Jeesus täytti lain ja laki on täytetty hänessä. Ja sinä olet vapaa lain kirouksesta. Vapaa synnin kirouksesta ja tuomiosta. Ja sinä saat olla vapaa sinun sairaudestasi ristin työn tähden hänen haavojensa kautta. Me olemme parannetut. Ja sinä vain ylistät Jeesusta, koska se on Jumalan lahja. Nyt palvomme yhdessä Herraa. Teemme niin kuin me tapaamme tehdä, koska se on nopein tie, lähin tie. Kiitämme terveydestä, mitä Pyhä Henki antaa sinulle lahjana. Laita kätesi sairaan ruumiin osasi ylle, vasen kätesi, päähäsi, selkääsi, rintasi päälle, sydämesi päälle, lonkkasi päälle, missä sinun sairautesi on, kaulassa, korvassa. Minulla on täällä, sain hiljattain kirjeen täällä välissä. Joo, tässä tuli esille yksi, luen sen tässä, koska hän kehottaa näin tekemään. Kiittäkää kanssani Herraa, tässä sanotaan, sillä Jeesus paransi korvani, joka lääkärin lausunnon mukaan oli parantumaton vanhuuden rappeuttamana. Nyt sain kuuloni 18. päivä 10. kuuta 77 illalla, kun kuulin äänen takapenkillä istuessani. Sinä, jolla on kuuloke korvassasi, minä siis olin näin sanonut, ota se pois ja pistä taskuus. Ja pane sormesi huonompaan korvaasi, tämän tein, silloin tunsin ihmeellisen virran laskeutuvan päälleni. Aloin hoippua ja niin kaaduin ja nyt kuulen ilman kuulolaitetta. Kiitos Jeesus, lukee täällä kirjeessä. Kuka teki? Pyhä Henki ja istui siellä takana. Hallelujaa, hoippua ja kaatui ja korva aukeni. Ei sinun tarvitse kaatua, vaan Pyhä Henki tulee sinun yllesi ja Pyhä Henki tekee tämän. Mutta se voi olla, että Jumalan voima tulee niin voimallisena, että sinä kaadut, niin no mitä sillä on väliä, tehköön Pyhä Henki mitä tahtoo. Mutta tärkein, että sinä pelastut, vapaudut ja parannut. Se on se tärkein asia. Ja siitä me kiitämme nyt Herraa. Ja nosta nyt oikea kätesi ylös. Merkkinä, että me tunnustamme vain Jeesuksen ja Pyhän Hengen arvovallan tässä kokouksessa. Ei kenenkään muun valtaa koko maailman kaikkeudessa kuin Pyhän Hengen arvovalta. Vain hänen voimansa, hänen väkevyytensä ja hänen kirkkautensa. Ja kaikkien pimeyden valtojen, sairauden voimien, vastustavien henkivaltojen on alistuttava tämän voiman alle. Pyhän Hengen voiman alle, koska hänen henkensä lepää kaiken lihan päällä tässä huoneessa. Oi kiitos Jeesus rakas. Isä, minä tulen sinun nyt tykösi Jeesuksen nimessä. Isä, minä kiitän sinua, että sinä aina minua kuulet. Poikasi Jeesuksen nimen tähden. Minä kiitän sinua, Isä, että juuri nyt, tässä ja nyt, minä saan pyytää terveyttä näille sairaille ihmisille. Minä pyydän, Isä, Jeesuksen nimessä terveyttä jokaiselle sairaalle. Minä pyydän, että selkäsairaat paranevat, sydänsairaat paranevat. Minä pyydän, että sokean silmät avautuvat. Kuurojen korvat avautuvat. Minä pyydän, Isä, että rammat lähtee Jeesuksen nimessä kävelemään, niin kuin on tapahtunutkin, Herra.
Minä pyydän, että jokainen pään särky migreeni lähtee Jeesuksen nimessä nyt. Minä kiitän, Isä, että pyhähenkesi on laskeutunut, rakas taivaallinen Isä, tämän kuulijakunnan ylle nyt. Kiitos Pyhän Hengen läsnäolosta nyt. Kiitos Pyhän Hengen läsnäolosta. Kiitos siitä, mitä Pyhä Henkesi tekee juuri nyt. O rakas vapahtaja, minä kiitän sinua Jeesus. Minä jumaloin sinua Jeesus. Minä palvon sinua Isä, että olet ojentanut kätesi, että sairaat paranevat, ihmeet ja tunnusteot tapahtuvat sinun ainoan pyhän jalon poikasi Jeesuksen nimen kautta. Ole ylistetty, rakas Isä, Jeesuksen kallissa nimessä. Jeesus, kiitos, kiitos, siunattu Pyhä Henki, siitä, mitä sinun voimasi on tehnyt ja siitä, mitä sinun voimasi tekee tänä päivänä täällä. Ole ylistetty, halleluja. Kiitos, Jeesus. Kiitelkää Herraa, tämä kopsahdus vaan johtuu siitä, kun Jumalan voima täällä lankee näiden ihmisten ylle ja ne tipahtelevat tuonne istumaan. Kiitos, Jeesus. Se ei ole ainakaan meidän työtämme, kun ne on noin kaukanakin tuolla meistä. Se on vain Jumalan voima, joka menee läpi ruumiin. Ja kun tämä ruumis ei ole luotu kantamaan jatkuvasti päällänsä niin voimakasta voimaa, niin se menettää hetkeksi otteensa ja pyhä henki valtaa ja täyttää ihmisen sisäisen maailman. Kiitos Jeesus rakas. Jeesus, me palvomme sinua. Oh, me palvomme sinua, kallis Jeesus. Oh Jeesus, kiitos. Kiitos pyhän hengen läsnäolosta. Kiitos ihmeteoista, tunnusteoista, voimateoista, väkevistä teoista. Kiitos, että jaat pyhää henkiä oman tahtosi mukaan. Ja pyhä henkisi jakaa niin kuin itse tahtoo. Kiitos Isä, että saan kaiken jättää pyhän henkesi johtoon, pyhän henkesi varaan, pyhän henkesi toimintaan ja hallintaan. Kiitos Isä, että minulla ei ole tekemistä tämän asian kanssa mitään, kuin että saan armon palvoa sinua. Jeesus, kiitos, kiitos. Halleluja. Oh Jeesus, halleluja. Oh Jeesus, halleluja. Oi kiitos Jeesus. Oh Jeesus. Oh Jeesus. Pyhä henki lepää voimallisena tämän joukon yllä täällä tänä päivänä. Te tulette kokemaan ihmeitä. Pyhä henki parantaa sinut, vapauttaa sinut, johtaa sinut pelastukseen Jeesuksen tykö. Sinä et pysy hetken kuluttua pystyssä, kun Jumalan voima täyttää sinut niin voimallisesti. Sinä vain alat palvoa Jeesusta uusin kielin, pyhässä hengessä, ja tunnustat vain yhden ainoan persoonan arvovallan tässä huoneessa, ja se on pyhä henki. Ylimmäisenä pappina, Jeesuksen Kristuksen, halleluja. Amen. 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 Kiitos, Jeesus. Kiitos, siunattu Jeesus. Halleluja. Raamattu sanoi, että ylistäminen on soveliasta. Ja Raamattu sanoi, että minä maksan sinulle velkani, uhraan sinulle kiitosuhrin. Uhraan sinulle kiitosuhrin. Se on Jumalalle velan maksua, kun me kiitämme häntä. Emme mekään mitenkään muuten voi Jumalalle velkaamme maksaa. Täällä tämä Lapinlahden rouva ei pysy pystyssä. Istu vain, sisar, siellä penkissä. Kyllä kannatti Lapinlahdelta tulla tänne kokoukseen kokemaan pyhän hengen täyteys. Halleluja. Kiitos, Jeesus rakas. Oh, Jeesus. Laskekaa kätenne hetkiseksi, olkaa hyvät. Seisokaa vielä lyhyt hetki. Minä teen teille hyvin tärkeän kysymyksen, tai sinulle, jolla ei vielä ole pelastusvarmuutta. Kuinka monta täällä on, joilla ei ole pelastusvarmuutta, ja haluaisit saada sen lahjana, ja toivot, että muistamme sinua rukouksin. Saat kohottaa kätesi. Kiitos, kallis, siunattu Jeesus.